Toni Korkeakunnassa et ollut tyytyväinen tuohon jaroottelun maalintekotehokkuuteen. Sitä nyt tässä ei ole hirveästi ehditty reenata, mutta millaisia juttuja asioita on tehty sen eteen? No itse asiassa eilen me oltiin, hyökkäyspäin tota, oltiin, oltiin, pelaajien kanssa harjoiteltiin sitä, että meillä oli, päästiin Mukkulan tasaiselle tekonurmelle harjoittelemaan hyvissä olosuhteissa maalintekoa, että tota, toivottavasti se siirtyy vähän muhkuraisemmille nurmikentillekin se osumatarkkuus, mutta tota, kyllä me sitä harjoiteltiin jo eilen, eilen tota, käytiin, oli, oli pelipaikkakohtainen harjoitus, ja, mutta kysymyksessä hän on kuitenkin enemmän, enemmän, on tietysti toistojen määrä, mutta sehän on niinku itseluottamusta ja, ja, jota, meillä on nyt yksi pelaaja, joka on jo onnistunut kahdessa viime pelissä, että, ja, ja, toivotaan, että onnistuu huomenna lisää, ja, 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 ja tota, toki sitten muut, muut saa myös maalintekot ryhtyä. Eilen tasaisella tekonurmella lähti todellisten onnellisten tähtien alla. Nyt päästi tänne Radiomäenkin nurmelle jo reenaamaan. Sunnuntaina vastassa Juha Malisen Ropsi. Pimputtelua siellä ei ole luvassa, mutta millainen ryhmä Romaniemeltä tulee vastaan? No kyllähän se on kurinalainen aggressiivinen joukko, että ne on nyt viime aikoina saanut hyviä tuloksia, että, että tuota, puolustuspeli oli alkukaudesta vähän hakusessa, mutta että nyt ne ne tota, tarvittaa tarvittaessa prässää todella voimakkaasti ja, ja ideanahan on niin ottaa vastustajatila pois ja tappaa vastustajan peliä. ja, ja, ja ne tulee, niillä on, niillä, on, hyvät erikoistilanteet, aika paljon tehnyt niistä suoraan tai niiden jälkitilanteesta maaleja. Ja aggressiivinen kurinalainen ryhmä, Et kova, kova tota, tappelupeli on odotettavissa. Omista joukoistasi on ollut loukkaantumishuolien vuoksi sivussa nyt Kärkkäinen, Toivomäki ja Motta, sitten Lagerblom sai kanssa osumaan siinä viime pelissä, mikä on herrojen tämän hetken tilanne? No just tuossa taustalla pojat aloittelee harjoitusta, että tilanne on ideaali. Kolme maalivahtia ja 21 kenttäpelaajaa viimeistelyharjoituksissa. Että tota, Pitäisi kaikkien, Lagerblom no on tietysti aina kysymysmerkki, mutta kaikki muut pitäisi olla tota, käytettävissä ja, ja tota, huikea, niin tullaan varmaan hyödyntämään sitä, että meillä on noin, noin hyvä tilanne, että ensimmäistä kertaa omalla valmentajoralla pääsee oikein valitsemaan ja miettimään, että olisiko rotaation paikka valitsemaan pääsee ja yksi mainitsitkin jo tulikuuman pelaaja ristolla Ristola, onko avauksessa sunnuntaina? On. Tämän? on.